Pelataan ensimmäinen erä, onni syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto tasan 1. Tasan 2. Kolme 2. Vaihto tasan 3. Neljä 3. Viisi 3. Paljon. Viisi 3. Kuusi 3. Kuusi. Vaihto 7-4. Vaihto 5-7. Kuusi 7. Tasan 7. 7-7. Kahdeksan 7. Vaihto tasan 8. Vaihto 9-8. Kymmenen 8 erää pallo. Thank you.
Pelataan toinen erää Jasper Johtajassa 1-0-0-0. Vaihto 1-2. Sinun piste. 1-2. Vaihto 3-2. Vaihto 3-5. Tasan 5. Vaihto tasan 6. Väärin. Sulla oli väärin, Jasper. Vaihto 7-6. Vaihto tasan 7. Se 7. Vaihto tasan 8. Vaihto 9-8. Ottakaa uusi. 9-8.
vaihto. Tasan 9. Mennään 9 erää pallo. Vaihto tasan 10. Yksitoista 10 erää pallo. Otetaan kolmas erä tasaa 1-1-0-0. Vaihto 1-2. 3-1. 3-1. Neljä 1. 2-4. 5-2. 3-5. 4-5. Vaihto 6-4. 5-6. Tasan 6. Yli. Vaihto 7-6.
86. 86. Vaihto 7-9. Tasana 9. Pallo. Tasan 10. Vaihto 11-10. Kaksitoista yksitoista rapallo. Kaksi nolla.
5-0. Vaihto 1-5. Kolme viisi. Vaihto 6-3. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Vaihto 4-8. Vasemmalta. Vaihto 9-5.
Syötävaihto 1-0. Syötävaihto 1-1. Syötävaihto 2-4. Syötävaihto 5-2. Seitsemän kaksi. Syötävaihto 3-7. Syötävaihto 8-3. Vanha. 9-3. Kolme eräpallo. Erä Samuelille 11-3. Nolla. Yksi nolla. Kaksi nolla.
3-0. Syötövaihto 1-7. Syötövaihto 8-1. Samuelille 11-1. Otan kolmas erä. Samuli johtaa 2-0. Yksi nolla. Syötävaihto 6-1. Yksi.
pallo. Ottelu Samuelille 11. Thank you.
1-1. Syötön laito, 2-2. Syötön laito, 3-2. Syötön vaihto, 3-4. Tasan 4. Syötön vaihto, tasan 5. Syötön vaihto, tasan 6. Syötön vaihto, 8-7. Syötön vaihto, tasan 8. Syötön vaihto, tasan 9. Syötön vaihto, 10-9 eräpallo.
1-0. Syötön vaihto 2-1. Syötön vaihto 2-3. Syötön vaihto 4-2. Syötön vaihto 5-2.
1-0. Kaksi nolla. Syötön vaihto 1-5. Syötön vaihto 6-1. Kahdeksan yksi. Kahdeksan yksi. Oikein. Yhdeksän yksi. Syötön vaihto 10-2.